Oikein hyvää huomenta kaikille tämän lapsi- ja perhepalveluiden muutoksen tekijät, niin sekä täällä paikalla fyysisesti että siellä virtuaaliyhteyksien päässä vielä monin verroin monilukuisampi joukko tekijöitä. Mä ajattelin tosiaan muutaman sanan sanoa vähän THL:stä ja hyvinvointiosaston toiminnasta suhteessa tähän LAPE-hankkeeseen. Ja THL on, niin kuin te oikein hyvin varmaan tiedätte, THL on hyvinvointi- ja terveysalan asiantuntija- ja tutkimuslaitos, joka tietysti pyrkii sillä tiedolla ja tiedon tuottamisella tuottamaan päätöksentekijöiden ja alan toimijoiden käyttöön tietoa, mutta sitten myöskin asiantuntijatukea palveluiden kehittämiseksi ja niiden arvioimiseksi. Ja THL-visio ei ole sen enempää eikä vähempää kuin, että suomalaisilla on hyvä elämä oikeudenmukaisessa, kestävässä ja uudistuvassa hyvinvointiyhteiskunnassa. Ja se visio mielessä tietysti yritetään tehdä pienempää ja isompaa. Ja me hyvinvointiosastona olemme itse asiassa mukana kaikissa STM:n vastuualueen 5 hallituksen kärkihankkeessa toteuttajina, mutta nämä 2 kärkihanketta, tänään puheen oleva lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma ja sitten toisaalta niin sanottu I&O-ohjelma, eli ikääntyneiden kotihoidon edistäminen ja kaikenikäisten omaishoidon edistämishanke. Ne ovat 2 näistä suurinta näistä kärkihankkeista ja näiden toimeenpanossa mukana oleminen on meidän hyvinvointiosaston asiantuntijoiden aivan ydintehtävää tänä vuonna ja parina seuraavana vuonna. Ja me teemme sitä mielellämme, koska siinä mukana oleminen antaa myöskin itselle sen tunteen, että me olemme mukana tämän yhteiskunnan kannalta hyvin merkityksellisissä tekemisissä. Ja sitä kai me kaikki haluamme. Ja nämä kärkihankkeet ja LAPE-hanke, niin kuin tästä lasten ja perhepalvelujen muutosohjelmasta tuttavallisemmin puhutaan, niin nämähän näkyy erittäin voimallisesti sekä siinä tulossopimuksessa, jonka THL ja STM keskenään solmivat seuraaviksi vuosiksi, että myöskin meidän laitoksen THL:n ensi vuoden toimintasuunnitelmassa. Jos ajatellaan koko THL, niin ehkä toisaalla, ennen kaikkea ehkä järjestelmät-osastolla, osallistutaan paljon tämän uuden sote-järjestelmän uudistamiseen ja kehittämiseen, siis järjestelmän kehittämiseen. Me taas pyrimme tuottamaan sinne järjestelmään sisältöä, niitä palveluita kehittämällä. Jos ajattelee palveluiden kehittämistä, niin me olemme vuosia tietysti puhuneet siitä, että haluamme asiakaslähtöisiä palveluita, haluamme vaikuttavia palveluita, laadukkaita palveluita, kustannustehokkaasti tuotettuja palveluita ja saumattomia palveluketjuja. Näistä on paljon puhuttu ja ne tavoitteet eivät ole mihinkään kadonneet, pikemminkin ne tavoitteet ovat koko ajan terävöityneet ja entistä pontevammin siihen suuntaan pyritään. No jos ajattelemme THL, niin kyllä me itsekin joudumme pohtimaan sitä, että mitä se asiakaslähtöisyys ja osallisuus oikeasti tarkoittaa myös meidän omassa toiminnassa, mutta sitten myöskin tavallaan suhteessa niihin palveluihin, joita kehitetään. Ja tämä varmaan näkyy myöskin siinä, että yksi näistä hallituksen kärkihankkeistahan koskee nimenomaan tätä asiakasosallisuuden kehittämistä, kokemusasiantuntijuutta. Eli siinä suunnalla meillä on tekemistä sekä palvelujärjestelmässä että sitten ihan tässä meidän omassa toiminnassamme. No sitten jos ajatellaan tätä kysymystä tietopohjasta. Tietoahan me tarvitaan, jotta pystytään ohjaamaan toimintaa. Meillä on tiedoissa aukkoja, tietopohjassa aukkoja ja tässä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassakin näitä aukkoja tietopohjassa halutaan paikata nimenomaan
siellä pienten lasten kohdalla, missä nämä aukot ovat tuntuvimmat, mutta samalla sitten myöskin ehkä näiden tiedonkerujen sisältöä kehittää sillä tavalla, että pystyttäisiin eri tiedonkeruita hyödyntämään sillä tavalla, että sitä päällekkäistä työtä pystyttäisiin välttämään, koska resurssit ovat kaikkialla tiukalla ja sen takia on tärkeää, että nämä tiedonkeruut ovat sisällöllisesti sellaisia, että ne täydentävät toisiaan, mutta eivät ole päällekkäisiä. Ja sitten tietysti, kyllä meillä on itselläkin peiliin katsominen siitä, että millä tavalla me sitten sitä laajaa tietotuotantoa raportoimme. Onko se sellainen tapa, joka palvelee käyttäjiä? Eri organisaatioissa, myös THL:ssä, me tehdään niin sanotusti asiakkuustyön nimellä tätä pohdintaa, että millä tavalla meidän pitäisi tätä omaa työtä kehittää, jotta me voisimme palvella asiakkaitamme entistä paremmin. Ja tietysti asiakkaina ovat muun muassa maakunnat taikka maakunnalliset palvelukeskukset tai kuntatoimijat taikka ministeriön asiantuntijat. Eli pyritään miettimään, millä tavalla tätä tietoa raportoidaan. Ja totta kai siis tämän sote-uudistuksen myötä se maakuntatasoinen tiedontuotanto ja raportointi on kaiken ytimissä. Ehkä tässä yhteydessä vielä painotan sitä, että LAPE-hankkeenkin näkökulmasta ja ylipäätään sosiaali- ja terveyspalveluiden näkökulmasta on tärkeää muistaa se, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen vastuut jakautuvat vähän kahtaalle. Yhtäältä maakunnilla on vastuu ohjata kuntia, mutta se keskeinen tekeminen monissa hyvinvointia ja terveyttä edistävissä asioissa jää kunnille. Kunnille jää varhaiskasvatus, opetus, siellä on liikuntatoimi, nuorisotoimi, siellä on pitkäaikaisten työllistämisen kysymykset, siellä on maahanmuuttajien kotouttamisen kysymykset. Ja on tärkeää, että myöskin tämä yhteys kunnan toimijoiden ja sitten maakunnan toimijoiden kesken säilyy. Ja rakennetaan itse asiassa vähän niin kuin uudelleen tässä uudessa tilanteessa. No sitten se monialaisuus. Sitäkin me olemme halunneet pitkän aikaa. Olemme puhuneet monialaisesta yhteistyöstä, eri ammattilaisten saumattomasta yhteistyöstä. Sitä me haluamme edelleenkin ja entistä pontevammin. Ja tämä koskee tietysti ei pelkästään sote-alan ammattilaisia, vaan todella sitten myöskin kytkentää esimerkiksi tänne varhaiskasvatuksen koulujen suuntaan. Se tarkoittaa tiivistä verkostoyhteistyötä järjestökentän kanssa. Ja sitten joidenkin palveluiden kohdalla, esimerkiksi jos me puhutaan vaativimmista lastensuojeluun liittyvistä palveluista, niin kuin lastahankkeen yhteydessä silloin, kun on kyse epäilystä rikoksista, lapsiin kohdistuvista rikoksista, niin silloin sitä saumatonta yhteistyötä pitää pystyä rakentamaan vielä sellaisten viranomaistahojen kanssa kuin esimerkiksi syyttäjän ja poliisin kanssa. Eli tämä monialainen yhteistyö, se on se kolmas tärkeä kehittämisen kohde, ja nämä kaikki näkyvät myöskin tässä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassa. Siis sekä tämä asiakasosallisuuden kehittäminen, tietopohjan ja tietojen raportoinnin kehittäminen, että sitten tämä monialaisen yhteistyön edistäminen. Kaikki ne ovat punaisia lankoja myöskin lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmasta. Teillä on monia työpanopajoja takana tässä LAPE-hankkeessa, tiivistä työskentelyä. Ja tähän asti niin olen ymmärtänyt, että tässä on oikeastaan kaksi rinnakkaista työpajaprosessia ollut meneillään. Toinen on liittynyt näihin matalan kynnyksen palveluihin, toinen sitten näihin erityis- ja vaativan tason palveluihin. Ja jatkossa nyt kun työ alkaa kohdistua entistä enemmän sinne viedään maakuntiin, niin olen ymmärtänyt, että nämä kaksi erillistä prosessia on tarkoitus yhdistää. No, THL:n rooli on siis koko ajan tukea tätä muutosta.
Me teemme sen, minkä me pystymme siinä mukana ollen, auttaen, mutta tietysti se muutos toteutetaan siellä paikallisesti, paikallisten toimijoiden taholta, maakuntien toimijoiden, kuntien toimijoiden, järjestötoimijoiden yhteistyönä. No, minkälaista tukea me sitten voimme antaa? Toivottavasti niiden työpajojenkin aikana on vielä tarkentunut ne odotukset, mitä THL:ään kohdistuu. Sen lisäksi niin meillä on meneillään maakuntiin kohdistuva kysely siitä, että mitä ovat ne odotukset tälle THL:n tuelle tässä seuraavassa nyt käynnistyvässä vaiheessa. Ja sitten THL:hän on myöskin asiantuntijat käyneet läpi kaikki nämä hankehakemukset, eli ne 19 maakunnan ja pääkaupunkiseudun hankehakemukset, hankekonsortioiden hakemukset, ja on ollut ensinkin hienoa nähdä, että kuinka laajalla skaalalla, eli monia hankekokonaisuuksia sisällä pitää nämä konsortiot ovat lähtemässä liikkeelle. Se kertoo siitä, että se uudistaminen halu on suuri, mutta ehkä niitä hankehakemuksia lukiessa myöskin THL:n asiantuntijoilla on sitten hieman tarkentunut se odotus siitä, että millä tavalla me oikeasti voisimme tässä jatkovaiheessa olla teitä tukemassa. Ja jotta se työ siellä alueella käynnistyisi ja muutosagentit, jotka sitä alueellista työtä kannattelevat, jotta kaikilla olisi yhteinen ymmärrys siitä, että mitä ollaan tekemässä. Sen takia ymmärtääkseni näitä työpajoja on järjestetty ja tässä tilanteessa vielä hetken katsotaan myöskin taakse ja arvioidaan, mitä tässä on tehty ja mitä tässä on opittu, mutta ennen kaikkea sitten suuntaudutaan tulevaisuuteen, mietitään, että mikä onkaan nyt se yhteinen näkemys lasten, perheiden, lasten, nuorten ja perheiden palveluiden uudistamiseksi. Ja samalla tavalla kuin te olette tehneet näitä matalan kynnyksen työpajatyötä tähän asti, niin kannustaisin teitä suhtautumaan myöskin tähän yhteydenpitoon THL:ään sillä tavalla, että kynnys pitäisi olla matala yhteydenpidossa THL:n asiantuntijoihin myöskin tässä jatkovaiheessa. Tässä tuli esille, että nyt on aika lailla tässä vuoden taitekohdassa tämän valoisuuden suhteen ja joka tapauksessa ajattelee 13 päivää tai ajattelee sitten, onko se nyt ensi viikon keskiviikko, kun on se talvipäivän seisaus, että sitten ruvetaan joka tapauksessa valoa päiten menemään. On hyvä, että meillä on tämmöinen vuoden rytmi, vuoden aikojen rytmi, näin itse ainakin ajattelee, vaikka kaikista vuoden ajoista yhtä paljon pidäkään, mutta se rytmi tavallaan johtaa siihen, että on aina semmoinen uuden tarkastelemisen ja uuden pysähtymisen aika. Ja toivon, että nyt tämä vuodenvaihteen tilanne tämän työpajan jälkeen, niin ehkä vähän kirkastuu se, että mitä me tässä ollaankaan yhdessä tekemässä. Ja sitten pienen tauon jälkeen, levähdystauon jälkeen, voidaan kääriä yhdessä hihat ja lähteä oikeasti toteuttamaan sitä lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmaa siellä maakuntien tasolla. Kiitos kaikille.